uusi vuosi tärähti käyntiin ja vaikka pakkasta on niin arktisissa lukemissa, niin metsäenergiamiehet on liikkeellä vai mitä, Jaska? Kyllä. Kyllä me lähdetään, me ei mittariin kurkata. Ja täällä ollaan Sastamalan Ellivuoren kulmilla, niin minkämoinen keikka teillä on meneillä? Ollaan risukuormaa tällä hetkellä hakemassa ja ollaan Valkeakoskelle päin menossa, ja noi vehkeet tosta nyt vähän notkistuu ja päästään oikein mänttään, niin kyllä se siitä lähtee. Joo, siinä nosturikuski sai vähän kouraa aika pyöritellä, mutta sittenhän se on lämmin koko loppuvuoden. Sitten se on lämmin, ei parane sammuttaa, annetaan mennä yötä päivää vaan. Ja nyt on kumminkin nekeli, kun mettäenergiaa tarvitaan, niin se on hyvä, että täällä on yrittäjät ja kuljettajat liikenteessä, ettei möki palellu. Kyllä se näin on. Kyllä puoli Valkeakoskea lämpiää sillä samalla kattilalla, millä itse Tervasaarikin lämpiää, niin kyllä ne rupeaa siellä sormiinsa puhaltelemaan, jos ei ketään näy. Kuinka sitten sulla oli tuossa Scania, niin siihen oli tullut uutta kärryä perään? Scaniaan saatiin jo uutta kärryä ja vähän isompaa lootaa, kun tämä kilpailutilanne on nykypäivänä semmoinen, että pakko on jotain koittaa luoda uutta ja lisää kuormatilaa ja saataisiin enemmän megawattia meneen kerrallaan. Ja siinä on tosiaan sitten Energiboksi, tuo kantorisuboksi, niin paljon siinä on kuutiotilavuutta? Mä en ihan tarkkaa kuutiotilavuutta kärrylle tiedä paljonko siinä on, mutta siinä on mittaa semmonen noin 16 metriä siinä laatikossa, että mitä sitä tulee sitten 250 sisäleveys ja 16 pitkä ja olisiko joku 320 sisäkorkeus, niin siitä sitä voi sitten laskeskella paljon sitä tulee. Eli melko riittävästi. Ja sitten siinä on koko telikin lähti liikkeelle. Toi varmaan kääntyy ihan nätisti. Joo, siirtoteli tarvitaan näissä, kun on iso laatikko ja perävaunulla hankkii jollain vähän painoa, niin se on kumminkin haastavampi kääntää kuin puuperävaunu. Että saadaan vähän etua ja apua siitä, kun on siirtoteli. Ja sullahan aikanaan jo tuli niin toistakymmentä vuotta sitten Energibokseja, että sä et ole ihan ekaa kertaa niin kuin pappia kyydissä. 2004 on kokeiltu ensimmäisiä Energibokseja. Kyllä tästä sitä 20 vuotta 20 vuotta rupeaa olemaan, kun näitä pelilaatikoita on kolisteltu. Että. Olit sanonut 10, niin olta oltu nuorempia miehiä. Niin, mutta aika kultaa muistot. Niin se on, mutta tosiaan nyt sitten Energiboksia uutta taas alle. Ja kuinka Sosperi Oy muuten, niin minkämoisella kalustolla te energian parissa painitte? No meillä on ne hakeautot on sitten, jotka pyörii pääsääntöisesti Itä-Suomessa ja nämä on sitten tämä kantoauto on täällä Pirkanmaalla. Ja sen verran siinä nyt on ollut sitä, että autokauppaan meidän tarvitsisi kävellä, kun meillä on miljoona kyllä, mutta se on väärässä paikassa, kun se on Kaanian mittarissa. Että jos me hiukan löydettäisiin mettästä rahaa, niin eiköhän me joku auto jostain irti saataisi sitten. Nyt se olisi parempi, kun se olisi tilillä eikä mittarissa, mutta pääasia, että se on jossakin säästö. Pääasia, että se on jossain, että se on se 1 050 000 on lasissa ja Kaanialla on sitten lonksuteltu jo 10 vuotta, niin kai se rupeaa olemaan tiensä päässä sitten pikkuhiljaa. Mutta olette kalustoon investoinut tasaisesti. Teillähän tuli, ei nyt niin kauan sitten, ihan uusia Volvojakin näihin hommiin. Joo, Volvo on meillä pelannut kyllä todella hyvin, että siihen on vahva luottamus. Ja Tampereen Volvo toimii meille niin hyvin, että ei voi sanoa iso kiitos niille huollosta ja siitä nopeudesta aina millä päästään sinne, niin se on meille tosi tärkeä lenkki. Mitäs sitten heinäkuussa käytiin vakilla, kun te haitte 2 konttivaunun alustaa. Silloin oli ihan vähän lämpöisempi. Varmaan lämpötila oli 60 astetta, mutta onko ne mennyt vakkilaiset mettähommissa kuinka? Vakkilaiset on mennyt ihan hyvin. Että ainoa mitä nyt on löydetty, niin takavalon rauta meni poikki, että se on liian hepponen varmaan. Täytyy oikealle soitella, että jos tehdään millin tyrnemmästä. Niin. Jos siinä on 2 vaunua ollut kesästä asti ajossa, siinä on ainoat ongelmat. Niin siinä ne on suurin piirtein. Aikamoinen tragedia. Joo, kyllä siitä on nyt koitettu selvitä tässä joulunpyhinä jollain. Että huilattu vähän ja mietitty, että millain me siitä päästäisiin ylittää. Mutta nyt on kumminkin henkisesti taas voimissaan ja niin energia kulkee. Energia kulkee ja jalla jatkuu meillä, että me ei siitä luovuta. Ja tosiaan tämä lämmityskausi mennään sitten ihan niin täyttä kuin pystyy. Joo, kyllä kysyntä on nyt kovaa ja toivotaan vaan, että kaikilla tavarat riittää, että tästä tulee että jos tämä venyy vähän pisempään tämä talvi keväästä, niin tavarat rupeaa loppuun aika monelta. Ja on se sitten nämä paukkupakkaset, niin on ne nosturiautokalustolle saatiin autohakkureille. Nämä on aika rankkoja päiviä silti, että siellä rauta saa siipeensä aika helpolla. Tää on raakaa keliä niille ja letkujumppa alkaa ja sitten kun pakkaset lauhtuu, niin silloinhan rauta yleensä vasta antautuu. Joo, eli haastetta tuo nämä kelikki, mutta pääasia, että niin energiaa saadaan mettästä ja puhdasta kotimaassa sellaista. Justiin näin, että kyllä siihen täytyy satsata, että kyllä meillä uusiutuvaa energiaa Suomessa niin paljon vaan on, kun innostutaan sitä tekemään kunnolla ja lähdetään isolla porukalla mettään, niin ei me ydinvoimaloita tarvita. Eli koko mettäala, niin ei muuta kuin jalla päälle. Jalla päälle ja kaasupohjaa. Ja koppii kiire. Joo, pönttöön, siitä ei parane luopua. Hyvä, kiitos Jaska. Kiitos.